Eli hebrealaiskirje ja luku 12. Koska meillä on ympärillämme näin suuri todistajien pilvi, pankaamme mekin pois kaikki mikä painaa. Ja synti, joka niin helposti kietoo, juoskaamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme. Katse kiinnitettynä uskon alkajaan ja täydelliseksi tekijää Jeesukseen, joka edessä olevan ilon vuoksi kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istui nyt Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Ajatelkaa häntä, joka on niin paljon kesti syntisten vastustusta itseään kohtaan, ette väsyisi ja menettäisi rohkeuttanne. Ette ole vielä tehneet verille asti vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan. Te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä halveksi Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee. Niin lähinnä mä haluan kiinnittää huomioon tuohon, että katse kiinnittää uskon alkaajan täydelliseksi tekijään Jeesukseen. Niin sehän on näin, että kun me tullaan uskoon, niin meillähän yleensä ottaen niitä, kun me tehdään se uskon ratkaisu, niin tulee semmoinen ilo ja meidän katse ja huomio kiinnittyy vain Jeesukseen, Kristukseen ja Raamattuun, Jumalan sanaan. Yleensä se menee näin. Mutta sitten kun me ollaan jonkun aikaa oltu uskossa, niin siellä alkaa tulemaan kaikkia muuta sälää siihen väliin ja huomio alkaa kiintymään vähän niin kuin Jeesuksessa pois ja ruvetaan yrittämään niin kuin elää uskoa. Yritetään saada hyviä tekoja enemmän aikaiseksi ja kelata paremmin Jumalalle, saada enemmän olla Jumalan käytössä ja etsitään armolahjaa ja kaikkea tämmöisiä, joka ei ole sinänsä paha asia, ettei kukaan väärin ymmärrä. Mutta huomio alkaa pikkuhiljaa keskittymään johonkin muuhun kuin Jeesukseen. Ja alkaa helposti tulemaan niitä ongelmia ja vaikeuksia, niin joka ihmisen elämässä tulee enemmän tai myöhemmin jotain vaikeuksia. Niin huomio pikkuhiljaa siirtyy pois Jeesuksesta. Ja kun huomio siirtyy pois Jeesuksesta, niin silloin meidän uskokin alkaa laimenemaan ja heikkenemään. Ja monesti voi käydä näin, että kun me ei kiinnitä katsetta Jeesukseen, Kristukseen, niin pikkuhiljaa se uskokin alkaa hiipumaan, vähenemään. Ja voi olla, että ihminen jopa luopuu uskostaan, kunnes palaa se taas takaisin. Mutta joka tapauksessa niin meidän tulisi kiinnittää aina katseemme Jeesukseen, Kristukseen, ihan niin kuin silloin alussakin, että ei päästä tulemaan sen väliin mitään muuta. Mutta olen huomannut sen niin tässä vuosikymmenen aikana, että kun minäkin olen tullut joskus uskoon ja aloittanut uskon elämän, niin oli vain tosiaan Jeesus ja Jeesus voi tehdä kaiken ja kun rukoilla, hän vastaa kaikki ja kaikki oli mahdollista. Mutta sitten kun joku aika olla uskos, niin rupesi miettimään, että mä en pysty tekemään tätä hommaa eikä tuota ja en mä oikein osaa tätäkään. Ja piti lukia enemmän kaikkia hengellistä kirjallisuutta ja rukoilla paljon enemmän ja niin kuin yrittää saavuttaa jotakin tullakseen paremmaksi, että kelpaa sitten niin oikealla tapaa. Mutta tosiasia on se, että uskon elämä on loppujen lopuksi aika helppoa. Se on vain sitä, että me ollaan hänessä, Jeesuksessa, hän on meissä. Ja hän vaikuttaa meissä kaiken tahtomisen tekemiseen. Tai pitäisi pyrkiä siihen, että hän saisi vaikuttaa meissä. Ja kun hän vaikuttaa meissä, on helppoa olla uskossa. Hän valmistaa meille tien meidän eteen. Me kuullaan hänen äänensä ja seurataan häntä. Niin me saadaan mennä valmistetun askelissa. Ei tarvitse niin kuin yrittää olla jotakin tai tehdä jotakin tai saavuttaa jotakin, vaan mennä hänen mukanansa. Ei mennä hänen edellänsä, vaan hänen perässään. Niin kuin Jeesus sanoo, että tule ja seuraa minua. Niin se on juuri näin, että meidän tulisi seurata häntä. Ei mitään muuta systeemiä, ei ihmisiä, ei seurakuntia, ei mitään oppikirjoja, vaan Jeesusta Kristusta. Kaikki ne on hyviä nämä jutut, mutta meidän tulee kiinnittää huomioon vain Jeesukseen, Kristukseen. No, sitten hyvää on tietenkin se, että mitä on myöskin huomannut vuosikymmenen aikana, on se, että vaikka välillä tullaan aikoja, että me ollaan vähän ehkä kauempana ja välillä lähempänä, mutta loppujen lopuksi meille ei jää muuta kuin Jeesus. Kun vaikassa tietä tapertaa eteenpäin ja ollaan kaikki tehty ja kaikki kokeiltu ja kaikki yritetty, niin se huomaa, että ei ole kuin Jeesusta. Ja kun minäkin, kun mä aikoinaan pidin saarnia, niin mä yritin puhua kaikista mahdollisista aiheista ja keksiä paljon eri aiheita ja mikä olisi aina vain hienompaa ja syvällisempää ja kaikkea muuta. Mutta loppujen lopuksi palataan vain siihen, että on yksin Jeesus Kristus. Hän on meidän uskon alka ja loppuun saattaja. Ja kun me tästä ajasta enää päivänä lähdetään kaikki joko kuoleman kautta tai seurakunnan ylöstempauksen kautta, niin meillä ei ole mitään muuta kuin Jeesus Kristus. Ja hän riittää. Ja silloin kun meille tulee sairauksia, ongelmia, vaikeuksia,
niin ei auta meidän seurakunnat, ei meidän kaverit, ei meidän koulutus, ei mikään, vaan silloinkin on yksin Jeesus Kristus, joka on meidän kanssamme. Nimittäin ihminen joutuu aina loppujen lopuksi yksin ongelmiensa kanssa. Oli hän seurakunnassa, perheestä tai minä tahansa, mutta ongelmien kanssa hän on aina yksin. Ja on monia asioita, mitä sä et voi kertoakaan kellekään. Eli taas tullaan siihen, on vain Jeesus Kristus, jolle sä voit loppujen lopuksi kertoa ja jakaa ne asiat. Ja hän ymmärtää, hän tuntee sinut, hän tietää sinut ja hän pitää sinusta huolta loppuun asti.